Tänään me kuvataan video, jossa Ben päättää 3 tuntia mun päivän. Okei, nyt mä ekana kysyn siltä, että saaks mä mennä trampalle? Ben? Saaks mä mennä trampalle? Yes. Selvä, nyt mä mennään trampalle. Nyt me lähdetään trampalle. Kuvaajakin ulos. Tämähän on semmoinen juttu, että Benhän päättää mitä mä teen, niin haluaisin mennä trampalle, niin nyt lähdetään trampalle. Oottakaa hetki. Ette ootakaan. No niin, mennään. Se tramppa on täällä takana. Niin, takapiha. Siellä se on. Omistus. Se on meikäläisen vaimo. Mitä? No niin. Tähän pitää jättää kengät vielä. Ja väri. Heti veti lipat, kun tuli trampalle. Nyt hän kysyy Beniltä, mitä se tekee trampalla. Ben, saaks... Oho, mä luulin, että se on Ben? valmiiksi ottanut. Saaks mä vetää bäkkäri? No. Saaks mä vetää saidin? Saaks mä vetää saidin? Yes. Ok. Mä en osaa sanoa, että mun pitää tehdä saidi, mutta tässä on nyt semmonen ongelma. Mä en oo pitkään aikaa tehnyt saidia läntiin, niin Täällä on märkää. se ei varmaan mene läntiin, mutta ei kai se haittaa. Ei varmaan. Melkein. Koitetaan uudestaan. Se ehkä uusi yritys saattaa olla vähän parempi. Voidaan vaikka vähän sinne päin. Noniin. Meni. Joo, hyvä. Ben? Saanko mä vetää puhelin kädessä bäkkärin? Saanko minä vetää puhelin kädessä bäkkärin? Saanko minä vetää puhelin kädessä bäkkärin? Yes. No niin, Selvä. sit mennään. No. Kuvaaja antaa puhelimen. Ben sanoi, että mun pitää tehdä puhelin kädessä bäkkäri. Jotta hei, kuvaaja, mene tonne. Pum pum. Kuvaajan naama ei saa näkyä. Sen keho saa näkyä. No niin, puhelin kädessä bäkkäri. Noin. Siinä ja Seis. Katsotaan, mitä Ben sanoo seuraavaksi. no niin, mitäs Ben sanoo nyt? Ben? Saadaanko me lähteä sisälle? Oh no. No. No nyt. Saadaanko me mennä 5 minuutin päästä sisälle? Saadaanko me mennä 5 minuutin päästä sisälle? Saadaanko me mennä 5 minuutin päästä sisälle? Yes. Hyvä. Elikkä Yes. kello 13.51 me No. päästään sisälle. Niin sisällä jatkuu. Nyt kun mä napsautan näitä sormia, niin Daniel katoo. Noniin. Se katos. Nyt mä lähden sisälle kattoo, onko se siellä. Jos on, niin mä saan taikavoimia. Eikö se ole aika siistiä?
Mähän sanoin. Enpä sanonutkaan, että minä tuun täältä. Mulla on niitä taikavoimia, niin kuin mä sanoin. Näettekö te? Mun kädessä on taikavoimia. Me ollaan ihan just sisällä, niin nähdään kohta. Nyt me ollaan täällä ja seuraava Ben tulee kohta. Mä teen tän nyt ilman danskua. Sille tuli yksi juttu. Ben. Saahanko me mennä danskunkaan kauppaan? Yes. Noniin, hyvä. Ja me kuvataan sit sieltä kaupasta pätkä, niin... Nyt kysytään Beniltä, saadaanko me näitä pop-lakuja. Näitä molempia makuja. Ho. Ben. Saahanko me ottaa lakua? Saahanko me ottaa lakua? Saadaanko me ottaa lakua? No. Vitsi. No. Me kysytään Beniltä, saadaanko me Kinderbuonot. Mm-hmm. Ben. Saataisko me ottaa tommoset Kinderbuenot? No. Oota, kysy kunnolla se. Saadaanko me ottaa Kinderbuenot? Yes. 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 No nyt puhuttiin tästä rahatilanteesta, kun meillä on 5 euroa. Kysytään Beniltä, saadaanko me sitrussokerit niin. Se on pahaa. Otetaan tää. Se maksaa vain 5 senttiä enemmän. Ei kun 4 senttiä. Niin otetaan toi. Kysytään. Ben. Saahanko me ottaa sitruunalimsat? Saahanko me ottaa sitruunalimsat? No. Kiva. 4 senttiä kahvia. No. No niin. Ben. Saahanko me No. appelsiinilimsat? No. Saahanko me appelsiinilimsat? Yes. Yes. No. Me ostettiin tämmöset. Tämmöset komistukset Kaupan tässä. halvimmat limsat. No nyt me mennään kassalle. Otan ne. Nähdään kohta. No niin, me ollaan nyt kassalla. Moi. Joo. Samoin. Nyt me saatiin nää. Ja sitten mennään katsoa, onko enää meidän kulkupelit tallessa. Koska jos ei, niin me ollaan kyllä kusessa. Kuvaaja. On ne tallessa. Hei, mun on pakko nopeasti tehdä yksi juttu. Et sä nyt tee vielä. Tehdään sitten teidän pihalla. Paska, appelsiinilimpsu. No niin, nyt lähdetään. Ja nähdään kotona. Itse asiassa mä napsautan sormiin. Niin sit me ollaan kotona. Elikkä ihan kohta. Nyt me ollaan taas kotona. Mutta tiedättekö mitä tyypit? Me ei päästä sisälle. Me unohdettiin avaa ja tämän mutsi ja sen pikkuveli lähti kauppaan. Eli nyt me ei kysytä tätä Beniltä, mutta meidän on pakko. Kun ulkona ei ole tekemistä, niin me mennään rampalle. Niin tätä me ei kysytä Beniltä. Niin me mennään syömään näitä rampalle. Niin nähdään siellä. Nyt me ollaan rampalla. Ja tätä haastetta on enää puoli tuntia jäljellä. Me päästään täältä pois 15.30, niin tää haaste loppuu. Elikkä ihan just. Mä droppaan noin tonne ja otan nää tänne. Vihdoin täällä. Likkoja. Te habos babos täällä. Ota. Habos. Halppis, paska, appelsiini, limo.
Noniin. Se olisi muutenkin pompannut. Nyt kysytään Beniltä, että saadaanko me saadaanko me syödä bueno vai kumpi saadaan niinku ekana? Ben? Saadaanko me syödä Kinder Buenoa? No. Saadaanko me juua saadaanko me juua appelsiinilimsaa? Yes. Saadaanko me sen jälkeen syödä Buenoa? Saadaanko me sen jälkeen syödä Kinder Buenoa? No. Miksi me syödään? Yes. Ai saadaan. No me syödään. No ei oikeesti. Kiva Ben, heippa. Me kysytään joskus. Ben? Me nyt juotiin limsaa, niin saadaanko me nyt Kinder Buenot? Yes. Kiitti. Vihdoin. Yes. Tähän väliin, ennen kuin syön nää buenot, tähän väliin vielä muistutus siitä, että tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta, niin voidaan tehdä. Jos tää video saa 2 tykkäystä, 200 tykkäystä, mitä sä selität? joo. Niin me tehdään trampalla haaste. Ja siitä tulee video. Tai jos, toinen vaihtoehto, jos me saa 5 tilaajaa viikkoon mennessä, niin se silloin tulee. Niin, mutta me tehdään se viikonloppuna. Et me pystytään olla koska huomenna on koulu, ylihuomenna on koulu. Lauantaina on koulu. Ei, todistukset. No jotkut... Aina. Ei kun voi lauantaina todistuksen ja jälkeen mä voin vaikka tulla. Niin silloin illalla me aletaan kuvaa tätä. Joskus kello 7, niin me ollaan täällä. Me otetaan jotkut patjat ja peitot ja tyynyt. Niin, se oli tiedotus. Ja nyt me syön tuossa ulkopuolella nämä buenot. Niin, moi. Haastetta on enää 5 minsaa jäljellä. Vaan 5. Elikkä kohta me päästään... No ei päästä sisälle, mutta mä pääsen editoimaan tätä videota. Onneksi mä en oo editoinut. No niin, se ei osaa. Niin. Me Danskukaan soitti, mä oon sen editoija ja kuvaaja ja tää on meidän yhteinen kanava. Niin tänne tulee videoita joskus. Niin mä teen lopusta, kun on aikaa enää vaan 10 sekuntia, kun tää haaste loppuu. Niin moikka! Ja muistakaa, video ei vielä loppunut. Tätä on vielä 25 minuuttia jäljellä. Luulitteko jo? Sittenkin uusi idea sille haasteelle, että me niinku ollaan teltassa yö. Ja me aloitetaan se joskus 6 ja ollaan mun takapihalla yötä. Tuolla on joku perheriita marjastamassa. Kuuluu tänne asti. Mutta nytten haastetta on jäljellä enää 20 minuuttia. Aikaa enää vaan 10 sekuntia, kun tää haaste loppuu. Niin moikka! Ja muistakaa, video ei vielä loppunut. Tätä on vielä 25 minuuttia jäljellä. Luulitteko jo? Sittenkin uusi idea sille haasteelle, että me niinku ollaan teltassa yö. Ja me aloitetaan se joskus 6 ja ollaan mun takapihalla yötä. Tuolla on joku perheriita marjastamassa. Kuuluu tänne asti. Mutta nytten haastetta on jäljellä enää 20 minuuttia.
Aku, mitä te Tämmöistä tapahtuu, kun on behind the scenes. Tällä kertaa kuvataan vähän tätä. Nyt tehdään bäkkäri tällä. Ja sitten, mitä kysyttäis Beniltä? En tiedä. Eiks mulla ole hieno hame, tehdään tää Tee nyt se bäkkäri tää videosta. Ja tonne! Ai kun niin. Noniin. Nyt mitä tanssi, kun me kysytään Beniltä? Mitä me kysytään Ben? Kun me ei varmaan päästä, kun tohon ilmestyy valkoinen auto, sinne me päästään, mutta... Vitsi, meidän pitää olla rampalla. Me ei nyt tehdä tähän väliin mitään, niin kunhan ne tulee, niin me mennään sitten sisälle, Hei, vielä, kun se tulee. vielä yksi ilmoitus. Jos tää video kerkee tulla ulos, tai Kerkee tulla ehkä... Tää tulee ehkä tunnissa ulos, niin, kun tähän ei... niin me tehdään sortti, jossa Ehkä. niin ehkä, jos me kysytään ihmisten omalla luvalla, että Haluatko ne tulla videolle? Ja me kysytään niiltä kysymyksiä. Niin, moikka!